Hei vaan hei, Viidakon Vallu, toiseksi viimeinen jakso tänä vuonna. Jos et ole katsonut näitä jaksoja aiemmin, niin sieltä löytyy Viidakon Vallu YouTube. Sieltä löytyy kaikki jaksot, pääset niitä ihan taidetta, se on taidetta, se on taidetta. Kyllä, ja Vallun blogia kannattaa kanssa käydä ihastelemassa. Mutta tosiaan, nyt on top 3 selvillä, varmistettu. On paljon puhuttavaa, paljon mielenkiintoista, spekuloitavaa, ehkä surua, ehkä iloa, ehkä mahtavuutta. Nyt mennään ensimmäiseen osioon, joka tietenkin on Palmusta pudonnut. Ja niinhän siinä kävi, että kaikille niin ihana ja kiltti ja vilpitön Virpi se tippui sitten. Niinhän se vähän tuppasi tippumaan. Tippui ja hän ei ehkä tässä nyt... Sanotaan näin, että tänne olisi, Virpin olisi voinut laittaa myös viikon käärmeeksi, koska se vilpittömyys, se vähän karisi tässä jaksossa. Joo, se ei mennyt ihan nappiin. Et siinä vaiheessa tosiaankin, kun ruvettiin suunnittelemaan tätä meidän Cognac-liittoa silloin kauan, way back again, tapahtui sellainen asia, että sovittiin, että me ei ruveta ikinä Cognac-liiton sisällä tekemään mitään pahaa toisillemme. Ja sitten siinä vaiheessa, kun siellä kuitenkin Kimikin otettiin mukaan Cognac-liittoon, niin yhtäkkiä hän päättääkin tehdä väärinäköisiä peliliikkeitä. Ja eli... siinäkin vielä mielessä vielä huomioitavaa on just tosiaankin se, että tämä kyseinen lippulappu, minkä hän sai, niin sehän oli siis koko Cognac-liitolle, eikä Virpin oma. Mm. Että tämä on sinänsä mielenkiintoista. Tämä oli hämmentävä. Eli kyse siis tästä palkintokisasta, jonka Miska voitti. Oli siellä kepin päällä, seisoi kauempaan ja sai valita sitten kumppanikseen nauttimaan hotelliyöstä ja ihanasta illallisesta. Valitsi Vallun ja Virpi sitten käytti lunastuskirjeen ja vei sulta mahdollisuuden käydä suihkussa ja siistiä. Niin ja ehkä nauttia jotain muutakin kuin kansalaisluottamusta edelleen, mutta tosiaankin oli hyvin hämmentävää, että... Siinähän tapahtui myös sellaisia asioita kameran ulkopuolella, että Virpihän oli lähestulkoon niin kuin puolisekaisin siitä, että tippuuko hän vai eikö hän tipu. Ja jollain tavalla siinä muistaakseni, jos mä nyt ihan valehtelen, niin Kimikin taisi jo sanoa kuvausryhmälle, että nyt on naisen pää niin kuin hajoo kokonaan. Että kun se, niin kuin, se poukkoili ja sekoili ja siellä ja jutteli vähän niin kuin kaikkien kanssa, että mitä mä haluan finaaliin, mä haluan tehdä sitä, mä haluan tätä, mun on pakko päästä finaaliin. Sitten se oli ihan sellaista niin kuin maneerista, että se vaan toisti ja musta tuntuu, että nyt se kaveri niin kuin lipee niin kuin lopullisesti. Ja sitten kun se käytti vielä tollaisen asian, eli mitä oltiin sovittu, ettei käytetä, niin kun oltiin puhuttu sitä, että kaikki voittaa ja kukaan ei tippu ja kaikki on fantsua. Ja sitten se jotenkin niin kuin toitotti sitä koko ajan, niin, mutta siis kun hän käytti sitä sillä tavalla, että vaikka kun nyt ei ole ketään muuta enää mukana kilpailija Cognac-liiton ulkopuolella, no mitä se nyt auttaa tätä peliä yhtään millään tavalla. Mutta mä voin sanoa rehellisesti, että se oli... Virpiltä aikamoinen virhe. Niin se oli lopulta virhe, että hän kaikista niistä ihmisistä tuossa liitossa niin kuin ensimmäisenä iskee niin kuin tikarin toisen selkään tietyllä lailla. Se oli häneltä aika kova peliliike ja oliko tämä nyt ehkä tietyllä lailla myös se viimeinen naula siihen arkkuun, että hän putosi. Koska häntähän oltiin jo puhuttu pitkään, että Virpiä ei saa päästä finaaliin, koska siellä se voittaa kaikki. Mutta että oliko tämä nyt ehkä kuitenkin se, joka käänsi myös Miskan pään sitten äänestämään sitten Virpiä? No mehän tehtiin sitten sellainen peliliike, että tosiaankin kun Virpi lähti sitten Miskan kanssa viettämään tätä heidän outoa suhdettaan sitten tuonne bungaloville, niin mehän päästiin sitten Kimin kanssa miettimään koko se ilta ja seuraava aamukin sitä, että kun he tulevat saarelle, niin me aletaan pommittaa ihan hulluna. Että me hyökätään niin Virpin kimppuun, että se näyttää kyllä niin kuin näytti siinä ohjelmassa aika raalta, mutta se oli tietyllä tavalla peliliike, koska me oltiin huomattu, että Miskan päätä ei käännä niin kuin ei sitten, jos kuinka lempeästi sanot, että hei Virpin pitäisi lähteä, niin se menee tosta ja tosta ulos. Ja se tarkoittaa sitä, että meillä oli pakko hyökätä ja me oltiin se kuvaus kesti aika pitkään, kun me hyökättiin ja Miska alkoi ehkä siinä vaiheessa vähän tajuamaan sitä hommaa, että hetkinen, että Virpistä saattaa ollakin oikeasti, että eihän se olekaan niin playeri,
Se on playeri, mutta se tarkoittaa myös sitä, että hän osaa tehdä aika ilkeitäkin liikkeitä. Musta tuntuu, että siinä vaiheessa se ratkaisi. Eli Virpi tietyllä tavalla ehkä kaivoi itsellensä hautaa tämän homman suhteen. Kuinka helppo Miska oli tähän saada niin kuin puhuttua sitä? Oliko tällä niin kuin oikeasti Miskan päänkääntämisen puolesta niin kuin hirveästi vaikutus? Sillä oli tosi kova vaikutus. Ja sitten sen jälkeen me tehtiin myös sellainen taktinen veto, että me sovittiin, että kun me ollaan nyt haukuttu Virpiä tosi paljon, niin mä lähden niin kuin tavallaan hänen kanssaan kaksisteen vähän pyytämään anteeksi. Ja Kimi saa aikaa lähteä Miskan kanssa sitten viettää aikaa. Joten silloin me saatiin tämä niin sanottu peliliike eteenpäin, että Kimi meni sanomaan Miskalle, että tajutsä, että tämä Virpi on oikeasti niin kuin kova peluri ja kaikkea muuta. Ja me oltiin sitten, mä sanoin Virpille tosi paljon anteeksi ja ei ollut tarkoitus nyt kauheasti näin. Ja Virpihän meni siihen lankaan niin kuin tietenkin tietyllä tavalla, että se ei sen jälkeen oikein enää niin kuin saanut otetta enää Miskasta, koska se, me oltiin jo niin sanotusti roustattu se Virpi ulos sinne. Kyllä. Se oli hyvä veto meiltä. Mutta todellinen se tavallaan ratkaisupaikka siinä, että miksi Virpi tippui, niin tapahtui sitten tässä koskemattomuuskisassa, jonka Kimi aika yllättäen voitti. Ei ollut kovin hyvä palapeleissä eikä sanajutuissa. Mikä on perusmuoto? niin yllättäen Kimi voitti, ja tämähän oli siis lopulta, voidaan ajatella, tämähän tarkoitti loppua Koknak-liiton hienolle tarinalle, joka täytyy sanoa, että kun lähtöasetelmat oli aika kehnot, 4-6, sitten oli 3-6, mutta jotenkin hassusti te kaikki kolme pystyitte pysyä tässä niin kuin mukana loppuun saakka, kunnes, ja Kimi toki mukana, että sillä oli erittäin kova meriitti kyllä. Kyllä se Koknak-liitto oli alusta loppuun asti, niin se oli kyllä niin vahva, että sitä ei hirveästi ihmiset tajunnutkaan, että vaikka mitä tahansa tapahtui ja kuka jutteli kenenkin kanssa, niin meillä oli kyllä vahva juttu se, että minä, Miska ja Virpi pidetään yhtä sen jälkeen, kun Vilma oli lähtenyt. Me todettiin, että me ollaan kuitenkin ne heikoimmat kaverit siinä koko kilpailussa, niin meidän kannattaa oikeasti pitää yhtä, koska muuten me oltaisiin tiputtu kuin lokit taivaalta siinä vaiheessa, kun ruvetaan sekoilemaan. Mennäänpä sitten puhumaan viikon käärmeestä. Kuka se mahtaa olla? Viikon käärme. Tässä nyt olisi monta vaihtoehtoa. Niin kuin sanottiin, Virpi oli yksi vaihtoehto. Ja tavallaan se, että miksi Virpi tippui tässä, niin sen takia sanoisin, että Miska on viikon käärme, koska he siellä hotelliyötä viettäessään, illallista nauttiessaan, kilistivät ihan, että me mennään finaaliin. Miska sanoi Virpille, että olisihan se mahtavaa, että me mentäisiin finaaliin ja muuta. Ja sitten seuraavana päivänä käykin niin, että Miska äänestää lupauksensa vastaisesti Virpin ulos. Joo, mutta se on niin kuin tuossa aikaisemmin aiheesta keskusteltiin, niin siinä oli aika ratkaisevaa just se tekijä, että kun ne oli siellä yhdessä, niin totta kai silloin, kun nautitaan hieman alkomaholia ja nautitaan elämästä ja muuta, niin kilistellään kaikkia juttuja. Sen takia se meidän hyökkäys Kimin kanssa, kun ne tuli saarelle, oli erittäin ratkaisevassa roolissa, että mä uskon syvästi, että Miska vielä siinä vaiheessa ajatteli, että ne menee kaksisteen jatkoon sen takia, et Miska oli puhunut mulle vähän saarella sitä, että mahtaako se heimoneuvosto sitten loppupeleissä kuitenkaan olla sitä mieltä, että Virpi on voittonsa ansainnut, kun se ei voittanut periaatteessa kuin se yhden kisan, se yhden laatikkopalapelikisan siellä ja muuta, niin Miskalla oli kyllä aika vahva sellainen niin kuin ajatus siitä, että hän on kuitenkin pärjännyt siellä kisoissa paremmin ja muuta, niin että se heimoneuvosto ei välttämättä niin kuin tukisi sitä Virpin menoa, mutta sitten taas se, että se viikon kärmeily justiinsa Miskallahan on se, että pitää huomioida, että sillä on kaikki avaimet käsissä. Siis Miskahan pystyisi päättämään periaatteessa ihan taas, kuka tippuu. Tosin nyt kun Kimi sitten sai tämän koskemattomuusamuletin, niin sehän tietenkin edesautui sitä, mutta toisaalta se voinut aika nopeasti sanoa vaikka sillä tavalla, että tiputetaan vallu pois, mutta mitä järkeä sen on niin kun ruveta sekoilemaan tuolla tavalla, koska meidän kokonaankiliitto oli niin vahva. Niin, kyllä. Että siinä mielessä että tässä niin kuin suurta draamaa ei ollut sillä, että tämä viikon käärme on vähän sellainen niin kuin aiheena, että totta kai, kyllähän mäkin nyt aika paljon, vaikka siellä nyt niin kuin saarella paljon kuoviinilasia näkynyt, niin kilisteli kyllä vähän jokaisen kanssa, että mulla oli liitto niin kuin Miskan kanssa ja mulla oli liitto Kimin kanssa, ja mä pidin koko ajan niitä erossa toisistaan sen takia, että ne ei pääse hetkeäkään juttelemaan keskenään, koska sitähän ne olisi jutellut hetken tovin, ne olisi tullut, että herra jästäs, että onko sullakin vallukaa liitto ja muuta. Eli tämä on hyvin monimutkainen tämä, että mua jännittää tavallaan se ajatus siitä, että mä luulin, että kun pidot paranee, kun väki vähenee, mutta ei. Silloin se kärmeily
muuttuu niin kuin monimutkaisemmaksi, kun sun pitää pitää jengi erossa ja muuta. Että tavallaan niin kuin Miskan kärmely on siinä mielessä vähän niin kuin, että oliko se nyt kärmelyä, koska sekin nyt vaan yrittää niin sanotusti selviytyä siellä saarella. Niin kyllä, ja sen takia oikeastaan tekisi mieli myös nimetä sut viikon kärmeksi, koska tässä on nyt se tilanne, että kun Kimi voitti sen koskemattomuuden ja te kolme nyt menitte nyt top kolmoseen ja viimeinen jakso tosiaan ensi viikolla, ensi sunnuntaina, niin siellä te kolme taistelette kahdesta finaalipaikasta. Ja tässä on, niin kuin sulla on erittäin, erittäin vahvat asetelmat, koska jos se menee niin kuin aiemmalla kaudella ja perinteisesti Amerikankin selviytyissä, niin top kolme kisaa finaalipaikasta, voittaja pääsee finaaliin ja hän valitsee sitten finaalivastustajansa. Ja sitten jos Kimi tai sinä voitatte, niin ainakin näillä näppäimillä näyttää siltä, että te valitsisitte toisenne, ja kyllä, silloin Kimiä vastaan sä oot kyllä erittäin vahvoilla siinä. Eli tässä niin kuin näyttää siltä, että niin kuin Vallulle pelataan voittoa, mutta kuka tietää, mitä Miska voi tehdä sitten. Ei ole hirveän hyvin pärjännyt näissä kisoissa, mutta kuitenkin on antanut väkevän vastuksen monissa. Kyllä. Että siinä on kyllä erittäin mielenkiintoinen tämä asetelma. Juuri. Mennään sitten vielä viidakon salaisuuksia paljastelemaan. Hui. Viidakon salaisuus. Tämä on enemmän niin kuin tämmöinen, haluaisin kysyä tästä sulta, että kun puhuttiin tuossa, että Virpi äänestettiin pois sen takia, että Virpi voittaa sitten finaalissa tavallaan kenet tahansa, koska hän on niin lempeä ja muuta, mutta siis... Ja taustihistoria. Niin, mutta tavallaan mulla herää myös kysymys siitä, että olisiko se jotenkin ollut järjestettävissä kuitenkin niin, että Miskan olisitte yrittänyt niin kuin Virpiä saada teidän puolelle äänestämään Miskaa, koska Miska on fyysisesti niin kuin kuitenkin enemmän uhka kuin Virpi, joka ei voita käytännössä mitään fyysisiä kisoja, ja uskon, että siinä loppuskapassa... Viimeisessä kapassa vaaditaan jonkinlaista fyysisyyttä kuitenkin, niin tavallaan Virpi olisi ollut siinä mielessä helpompi vastus, koska sitten olisi voinut valita toisensa vaan siinä. Tuo itse asiassa mielenkiintoinen lähtökohta, koska kun otit sen puheeksi, mä rupesin ajattelemaan, että se on voinut olla ihan fiksukin liitto kaiken kaikkiaan, että oltaisiin lähdetty tiputtamaan niin kuin Miskaa pois ihan pelkästään sen takia, että se, niin kuin, se Virpin ja Miskan yhdessä oleminen oli todella niin kuin outoa ja väkevää, koska esimerkiksi silloin, kun nämä kolme, mitä otettiin mukaan saarelle ja me saatiin, niin sitten se otti sen hyttysverkon, niin ketkäköhän kaksi oli sen hyttysverkon alla, niin kuin silleen, että jaha, tässä on tuossa diippiä shittiä, että vieläkö Virpi rupeaa lisääntymään vanhoilla päivillä, mutta se lähtökohta oli todella niin kuin outo, mutta mä niin kuin se Virpin pään käännyttäminen Miskaa kohtaan, niin se olisi ollut käytännössä katsoen mahdotonta, koska Virpillä oli sellainen ihmeellinen niin kuin ajatus siitä, että hän alkoi kutsua sitä joku pojakseen. Ja että se nyt rupeaa omaa poikaas pettämään millään tavalla. Vaikka se nyt rupesi tietenkin sekoilemaan sillä tavalla, että alkoi käyttää jo sitä niin kuin lahjakorttia sitten eri tavalla, mutta sehän halusi niin kuin Miskan kanssa mukaan, niin se jotenkin se oli niin kuin täys mahdottomuus. Ja se, että kyllä mulla niin kuin sellainen ajatus on siitä, että itse asiassa kun sä just sanoit, niin siinä vikas kabassa sitten, että kuka voittaa ottaa toisen mukaan, niin mä veikkaan, että mulla olisi ollut paremmat säänsit tosiaankin silloin, jos vaikka Kimi olisi sen voittanut sen finaalin, niin se olisi ottanut kuitenkin mut mieluummin kuin Virpin. Ja kun Miskahan on kuitenkin fyysisesti parempi, koska Virpihan ei ole tehnyt yhtään mitään kisoa. Sehän on viimeiset niin kuin jaksot, niin eihän se edes niin kuin jaksa enää kilpaa. Ja tässäkin palkintokisassa luovutti käytännössä heti. Ihan saman tien. Että periaatteessa noin ajateltuna, niin ehkä sun kannattaisi lähteä sinne seuraavaan tuotantokaudelle. Oliko sehän kuveilla päälle? Mutta voi sanoa, että sä oot se 30 päivää siellä ollut ja niin, ei ehkä järki kulje ihan tuolla tavalla. Että siinä mielessä voin sanoa, että se oli ehkä virhe. No, mutta sä voit antaa mulle sen Edward Kojosen, sen ohjaajan puhelinnumeron, niin mä soittelen no, sinne se sitten. On sulla ihan justiinsa niin, niin, kohtaan. Niin, ne taitaa olla jo lähtenyt, että kuvaksi. Ehkä mä voin kerrankin tehdä niin, että mä, niin kuin selviytyjen historiassa on se eka kerta, että kesken kisan sinne tulee uusi kilpailija. Niin, tai sitten me voidaan vetää sulle vaikka tuolla Hesarilla Helsingin kadulla, niin voidaan vetää sulle oma selviytyjät jaksossa. Tervasaaressa oma selviytyjät. Mutta tosiaankin jännittää kovasti se, että nyt on enää kolme kaveria mukana ja se, että Kimihän on aika kova sälli siinä ja minä ja Miskahan nyt yritetään kamppailla siitä, että kumpi sen
Kimin kanssa pääsis finaaliin, koska se on ihan varmaa, että Kimi ei sitä skabaa tuu voittamaan. Aivan huikeeta ja kyllä tässä nyt jännittää todella paljon, että tämä nyt vähän näyttää Vallu sun skabalta, mutta kestääkö pinna, kestääkö jalat? Sulla on kuitenkin vähän vekki ottanut koko kauden ajan. Että siinä jaksossa mulla oli vieläkin se tukiside, koska se turvotus ei ollut laskenut, vaikka se rausko oli niinku nykässyt mua jo 20 päivää aikaisemmin. Niin se jalka näytti edelleen turvanneen. Se oli ihan järjettömän turvanneen. Arva kiva oli olla siinä niinku seisomassa, kun tiedät, että se näkyy vieläkin tuo jälki, että sehän on ihan järjetön, ei se lähde koskaan pois. Mutta katsotaan ensi viikolla, että kuka sitten on voittaja. Kello on 30 donaa taskussa, niin kuin Andy McQuella joskus. Laittakaa kommentteja tähän videon alle, että kuka teidän mielestä tulisi voittaa. Ja se, että kellä näistä kolmesta on kaikista paras kroppa. Nähdään ensi viikolla.